Täällä on mestari Rötvää ja Rötvää lukee juoksija lehteä. Tääkin vähän vanhempaa numeroa ilmeisesti. Uusin juoksija. Näytäpä. Tämä. Se kansi, joo kyllä. Eera Mattila siinä. Sunnuntaipäivä. Tehty toi päivän lenkki. Sitten Rötvä tää loppupäivä, eiks niin? Sitähän tää ei oo muuta tehtykään. Sitähän tää on tää etelän lomailu. Se piti vähän pötkötellä, katsella tota YouTubea. Mä lähetin Risto Ulmalan juoksusta sulle. Näin sen kyllä. YouTube-videot. Löytyi se Coloradon sudet, semmonen dokumentti. Ja sitten näitä Riston 94 EM-kisan juoksuja. Markkuhan niitä muisteli hyvin etukäteen. Kymppi oli pettymys. Siinä oli jotakin ongelmia ja sitten vitonen meni paremmin. Seitsemäs sija. Silloin sinillä ratamatkulla viime suomalainen ollut niinku hyvillä sijoilla. Onko sen jälkeen? No esteessä on tullut tietysti menestystä, mutta sinillä ratamatkulla ei ole tullut sitten vastaavaa. Samuli on ollut, olisiko Samuli ollut kans pistesijoilla? Oli. Ehkä kerran oli, mutta tietysti vammojakin sillä oli sitten. Mutta ei ole sileillä matkoilla ollut sitten. Toivotaan, että nyt tänä kesänä mailerit saattaa olla. En tiedä, mutta ei ole vitosilla ja kympillä kyllä niinku. En tiedä, mikä kotiranta tai joku muu. Jossain vaiheessa sitten tekemässä tulosta. Täällä pötkötellään ja katsotaan, mitä sitten tehdään muuten loppupäivä. Mutta tässä näin sunnuntai-fiiliksiä. Kyllä näköjään Arttu Vattulainen juossut Santa Polassa 1.05.20 ja Järvenpään Jarkko 1.06.31. Kätevää, kun nykyään puhelimesta näkee saman tien tuloksia. EM-maratonista, ei EM-kisossa ei ole maratonia, mutta olympiamaratonia tuo tavoittelee Arttu. 2.13 on ennätys. Kahteen kertaan ilmeisesti juosta se. Outo, että kahteen kertaan, että tulisi valituksi olympiamaratonille. Hyvää yritystä tai tsemppiä vaan sinne maraton tavoitteisiin. Päivän ohjelmassa tänään ehkä partakoneen osto kaupasta. Nyt just ei aurinko paista, mutta ei ole liian kuuma sen puolesta ihan ok. Katsotaan minkälainen sunnuntaipäivä noin muuten on tiedossa sitten. Täällä röttyvätään. Tämä on semmoisikin mummo sinne hotellissa, mitkä tulevat tämä aurinkotuoli aamu 8 paraamaan. Ja ne on 8-tuntisin tuoli, sinne ei liikahda mihinkään. Joo. Siinä oli päivän rötväykset ja puhelimen rämpäykset uimaalta. Ei tullut aurinkoa esiin sitten. Tältä erää. Sunnuntaipäivää kuitenkin vietellään ja mennään sitten sinne kaupoilla käymään. Partakone ostaa seuraavaksi. Siinä on pistoke. Se käräytti meikäläisen tämän partakoneen tämän pään. Tää rupeaa olemaan entinen. Sähkömies on käynyt siellä katsomassa Ei ole mitään tapahtunut moneen päivään. Brownin S3 pitää varmaan ostaa sitten uusi. Ei noita johtoja varmaan pelkästään myydä. Kaupoille siis. Tehtiin tämmönen reissu. Hypättiin junan kyytiin. 40 minuuttia. Eikö tää kestä sen verran? No. Ajelua tässä Korraleoksen keskustassa. Tuli se partakonekin nyt sitten ostettua. 55 € maksoi paikallisen intialaisen kaupassa. Mä mennään kuvaa sen tuosta vielä, minkälainen tuli ostettua. Samanlainen kuin edellinenkin. Niin parturissa? Tässä on. Joo. Tuolla tulee viimeiset. Viimeinen paulu siellä.
merenrannalle. Satama. Satamassa tällä hetkellä. Laivat tulee tuolta Lanzarotelta tänne näin. Tuolla on satama. Nähtävyyksiä. Korralle on kyllä nähtävyyksiä. Hypätään junasta pois, kiitetään. Kuskia. Tämmönen tää. Eikö se lähtee 40 minuutin välein? Joo. Ei siinä kai tarkoitus varmaan kestääkään niin pitkään. Joo, siinä meni muuten juoksia tuolla. Oltiin varmaan vähän edessä. Tämmönenkin täältä löytyy. Tämmöisellä maisemalla tänään syödään iltapalaa. Just tuo verho tohon eteen, mutta eikä se ihan ok edelleen. Ei ainakaan toi tuuli sitten käy niin voimakkaasti. No niin, pizza tuli. Ei oo mikään kovin. Matille tuli grillikyljyksiä vai mitäs sinä oli? Porsankyljyksiä. Joo joo. Näillä mennään, näillä maisemilla. Näillä eväillä. Tuolla näkyy meri. Mutta Viipurissakin ne saattaa monta satoja miljoonaa siihen rahaa, mutta korjaa sen Munterboosin. Ja kaikki varasta. Mitäs se Markku? Kyllä hyvältä maistuu. Maistus varmaan sullekin. 30 ruoka-annos. Ei kuitenkaan 30 päivää annos kilometriä tänään reenillä. Pari kymppiä vaan. Kotiin ja asunnolle ja videon tekoon sitten taas tästä näin. Morjesta.